Siellä ja yksi auto jäi sinne sitten. Taitaisi jäädä kaksikin autoa ja 7 numerolla näyttää Severi Suosaari ottavan tässä vaiheessa tuon kärkipaikan. Ja onko kärkipaikka sitten vaihtuvassa? Siellä on sitten Elimeri. Haki sisälinjalta Suosaari tuon ajolinjan ja nappasikin kärkeen. Ensimmäinen ratakierros täynnä ja siellä sitten Elmeri Suosaari kärjessä, Severi Suosaari tulee siinä kakkospaikalla, kolmospaikalla, kasinumerolla Juuso Lilja. Nelospaikalla 23 numerolla Mika Mehtonen Rantasalvelta ja sitten Kasperi Turma jäi sinne viivalle ja haetaan sieltä sitten pois. Suosaaret kovaa taistoa käyvät sitten ykkös-kakkospaikoista. Mutta ykkönen ja kakkonenhan sinne semeihin sitten. Menee näistä junnujen alkuerälähdöistä. Ja lisälenkille Suosaaret sitten käy. Ja nyt on lisälenkitkin käyty ja siinä suhteen sitten varmistettu tuota semipaikkaa. Edelleen Mehtonen siinä tulee kolmas paikalla ja hänelläkin tuo lisälenkki on sitten suoritettu. Ruutuli päättänee sitten nämä alkuerät. Ja ne päättyy juttujen osaltakin semeihin. Elmeri ja Severi Suosaari. Ja sitten ruvetaan katsomaan tuota.